kun päivän aikana ehtii kuulla niin kuin mieleen nousevia, etenkin sitten näitä vaikka huolia tai vaikka tämmöisiä niin kuin herkkiä tai vaikka pelokkaitakin puolia, eihän niitä joka päivä edes esiinnykään tietenkään, niin ne jättää paremmin rauhaan yöksi. Että kyllähän se uni rauhoittuu, kun siellä päivän aikana ne on ehtinyt tavallaan tulla niin kuin tähän mielen tarjottimille, eikä niitä ole vaikka pakoillut. Se rauha ei ole taistelemista, mutta ei se sitä tarkoita, etteikö toimisi, etteikö voisi tehdä asioille jotain. Ja sitten toinen, että rauha ei kierrä kärsimystä, että se on mua niin kuin viehättää sekä rauhassa että toivossa, että ne jo käsitteellisesti sisäistää sen hankalan, vaikean rauhattomuuden, epätoivon, toivottomuuden ja sen äärellä jotenkin rauhassa olemisen. Eli kyse ei ole todellakaan siitä, että nyt pitäisi täällä niin kuin iloisena ja rauhallisena mennä zen-tilassa metromatkapäivässä, vaan vaikka sitten ihan kireenä ja surullisena, mutta olla senkin kanssa.